podcast. No niin, hyvä kuulija. Tervetuloa Renttaa ja podcastin toisen jakson pariin. Ja tällä kertaa meillä on podcastin vieraana Jyrki Saarela. Tervetuloa, Jyrki. Kiitos, kiitos. Ja lähdetäänkö siitä liikkeelle, että esittelet itses ja kerrot vähän, mistä olet kotosi ja minkälainen työhistoria sulla on? No joo, minä olen Jyrki Saarela ja Kuusamosta on kotoisin, Koillismaan Ylängöltä. Ja vaimo on ja yksi aikuinen tytär on, joka asuu jo tuolla maailmalla. Ja itse olen viikot on tässä reissun päällä, että yleensä maanantaina pakkaa repun ja lähen taas sitten pyhäiltana, että riippuu vähän tilanteesta ja torstaina perjantaina palaa sitten kotiin. Tämmöistä on tehty jo tässä semmoinen 10 vuotta kohta samaa hommaa ja reissuhommaa. Ja työhistoriahan on semmoinen, että aikoinaan kun työelämään tulin 80-luvun alussa, niin olin tuolla Rukan hiihtokeskuksessa, olin 6 vuotta olin töissä siellä ja siihen mahtui semmoiseen kesätöihin pätkätöitä muuallakin vähäsen. Ja sitten tähän vuokramohommaan oikeastaan tulin sillä, että oli yksi elokuinen lauantai-ilta tai pyhä aamu aikaisin tuossa varmaan puolivien maassa oltiin nakkikioskille, satuttiin yhtä aikaa serkkupojan Timo Saarelan kanssa. Siitä otettiin evät paarista, tai ennen sanottiin kapakasta, mutta nykyään paarista, niin tultiin. Ja siihen ja siinä syötiin eväitä siinä torin rillillä. Ja se tuli puhetta, niin se sanoi mulle, että aletaanpa semmoiseen vuokraushommaan, konevuokraushommaan. Ja tuu maanantai-iltana heille töiden jälkeen. Ja minä sitten vähän yritin kysellä, että mitä se semmoinen on. Ja se selvitti, koska paikkakunnalla oli toki semmoinen yksi pikkuinen konevuokramo olemassa yksityinen. Ja ei mitään, minähän sitten maanantaina menin sinne Timon luokseen ja siitä se homma lähti sitten. Ja mentiin semmoisen kuin monivuokras KY:n perheyhtiön töihin. Ja siinä vierähti loppuun 15 vuotta siinä töissä ja se matkan varrella oli muuttunut sitten nimi jo firmalla vähäsen ja erilaisia vuosioita tapahtunut. Ja sitten tuossa 2000-luvun taitteessa niin kävin bussiyhtiössä, olin tilausajomyyjänä ja ajojärjestelijänä ja ajomestarina. Vajaa 5 vuotta siinä ja sitten palasin takaisin tähän vuokramohommaan. Ja nyt on ollut 2005 syksystä lähtien tällä alalla ja Renta on ollut 4 vuotta sitten ja mihin on tultu. Ja oikeastaan pääsääntöinen työ on ollut tällä ja työhistoria on tästä rakennuskoneen vuokraamoalalta. Erilaisia tehtäviä tehnyt vuokraamossa sitten matkan varrella. Eli täsmennykseksi niin asut tällä hetkellä Kuusamossa, oliko näin? Joo, Kuusamossa on kirjoilla, mutta kyllähän se valtaaja on vuodesta, niin minä olen tällä Lapin läänin alueella. Aivan. Kulee ja kiertelee ja Rovaniemellä olisi toimisto, että tästä käsin niin operoi pääasiassa. Joo. No, mikä sai sut palaamaan sieltä bussihommista sitten konevuokraukseen? No se on oikeastaan se kävi sillä, että se työhän siellä meni vähän niin kuin 24/7 alkoi menemään, että se Parallan pyöritti semmoista 80 bussia ja 100 ihmistä ja niiden päivittäisiä toimintoja ja sitten myyntihommaa. Ja se alkoi jossakin vaiheessa tuntua, että voisi olla vähän muutakin kuin työtä koko ajan olla. Ja siinä sitten Timon kanssa kohdattiin taas ja oli puhetta tuli ja sitten se puhe johti tekoihin. Ja palasin takaisin, menin sitten Kuusamoon vetämään sitä paikallista edellistä työnantajan toimipistettä. Ja sitten sen sivussa, kun pikkukylällä kun ollaan, niin se on aina mietittävä, että saadaan kassavirtaa liikevaihtoa. Ja tietenkin lähdin hakemaan niitä asiakkaita ja asiakkuuksia ja kauppaa käymään mahdollisimman paljon. Ja sitten silloin, kun se loppuu omalta kylältä, niin silloin lähdetään katsomaan naapurikuntiin. No siinä on tietenkin se, että tuli Suomussalamei, Taivalkoskee, Posio ja Sallaa, niin
niihin aloin tekemään kauppaa. Lähdin kulkemaan ja kyselemään ja kierin asiakkaita. Ja sillä se lähti sitten ja siinä oltiin 3 vuotta sillä sitten vaan 4 vuotta päällekkätä. Ja sitten pikkuhiljaa menin tuonne Koillis-Lappiin ja Kevitsaan ja siitä lähdin ja sitten siihen palkattiin eri kaverista vetämään sitä pistettä ja sitten yhden kesäloman jälkeen se sanottiin, että pitää lähteä tuonne Lappiin reppupykälään ja sillä tiellä ollaan. Firma on kylläkin vaihtunut tässä välissä ja kehitys on tapahtunut siinä suunnassa. Ja tämmöinen matka siinä on ollut vähän sen. No, minkälaista se työ on niin kuin tänä päivänä? Varmasti on erilaista kuin silloin, kun aloitit, mutta minkälainen vaikka semmoinen tyypillinen työviikko on? Tai oikeastaan lähes siitä, että minkälaisia asioita sä teet Rentalle tällä hetkellä? Mä oon Rentalla, minä oon aluemyyntipäällikkönä Lapin ja Koillismaan alueella ja myyntityötä ja sitten toki paljon muutakin, että hommaan tavaraa, järjestän kuljetuksia ja asiakkaiden kanssa on tekemässä mahdollisimman paljon tietenkin. Ja sehän on rikkaus tässä aina, kun työmaalla pääsee käymään ja saapi käydä ja niin tavata erilaisia ihmisiä. Että sitten puhelinhan on semmoinen, että se tahtoo soida, mikä on toki hyvä merkki, kun se sovi paljon, niin sieltä tulee tilauksia ja tulee kyselyitä ja sitten teen tarjouksia erilaista meidän tuotteista ja kierrän asiakkaita siinä, että se on semmoista, päivät muodostuu sillä, että joku runko aina illalla teen edellisenä iltana tai edellisenä päivinä ja tapaamiset tietenkin kirjaa ylös ja niin sittenhän se lähtee elämään päivä sillä, että kun on tekemistä, että jos on siellä toimistolla on ja tekee paperihommaa ja valmistelee asioita ja tilauksia, niin siihen koko ajan kumminkin tulee soittoa ja sitten se lähtee muotoutumaan se päivä oikeastaan. Että siinä pitää vain itse sitten vähän niin kuin arpoa niiden tapaamisten väliä aina, että mikä on niin kuin se hektisin juttu. Että se hoidetaan ensimmäisenä aina alta pois ja sitten tahtoo olla, että sitten illalla tulee tehtyä niitä tarjouksia näitä monesti. Ja että semmoista samanlaista päivää ei ole koskaan. Se tässä on paras puoli minusta olemassa. Ja sitten on tietenkin rikkaus, että kun ne on, täällä on alueittain pikkusen on ehkä ihmisiä eroa, ja mikä on tietenkin positiivista ja semmoista. Ja oppinut tuntea, että hyvin mielenkiintoisia päiviä on. Tietenkin siellä aina tulee semmoisia, kun en ole itse oikein semmoinen byrokratia-ihminen missään nimessä, että siltä osin vähän luonnonlapsi, että sen hetkessä elät tilanteessa, niin sitä tässä oikeastaan toteutuu aika pitkälle, mutta aina pitää tietenkin olla se runko sillä suunniteltu vähän niin kuin viikko, että minne mennään, missä käydään ja sovittuja asioita ja sehän sitten on semmoinen, minkä pohjalta lähdetään, mutta päivittäin muuttuu ne tilanteet sitten, että meidän asiakkaat tänä päivänä on semmoisen on ehkä opetettukin siihen, että se tulee se tilaus ja se pitää olla nyt ja tässä se tavara, mikä niin aina on yritetty järjestää viimeiseen asti, että se sillä tapahtuu, mutta tietenkin on semmoisiakin, jotka on sovittuja, että se on huomenna tai yli huomenna tai joku toinen aika, mikä on olemassa, mutta niitä rakennuksella tulee ja meidän muissa asiakkailla tulee yllätyksiä, että he joutuu sitten tilanteen mukaan vähän säätämään, niin koetetaan olla niissä aina mukana ja yritetään onnistua mahdollisimman paljon. Tehdään meidän tuotteille ja palveluille se asiakkaan eläminen mahdollisimman helpoksi ja varmaksi sillä, että ne pystyy toimimaan. No kuulostaa vähän niin kuin siltä, että se myyntityö tuossa konevuokrauksessa tai varsinkin niin kuin teidän firmassa niin on semmoista, se ei ole semmoista niin kuin tyrkyttämistä tai luukuttamista, vaan se on niin kuin enemmänkin asiakaspalvelua. Miten sinä näet? Mä näen sen asiakaspalvelun, että se tuputtaminen ei ole sillä hyvästä, mutta se, että kyselee asiakkaiden ja työmaiden tarpeita, että milloin teillä mahdollisesti on tämmöisen ja niin missä vaiheessa on, että selvittelee niitä ja pitää sitä luukuttamistakin sen verran sanoa, että silloin kun tämä aloitettiin tämä renta, jos mennään vielä kauemmas tästä, mennään tuonne
2012, kun tulin tähän Rovaniemelle oikeastaan tuon edellisen, edellisen työnantajan puitteissa, niin en mä tuntenut täältä oikein hirveästi kettä. Ja niin mä lähdin sitten, otin sen aikaisen paikallisen vetäjän ja kierrettiin, katsottiin, missä on työmaat. Ja se oli sen verran ujo kaveri, että se ei lähtenyt yhdellekään työmaalle minun kanssa. En tiedä, häpeisikö se vaan ujostiko sitä. Ja, no sitten se, minä sitten vein sen pois ja ajon leipomon pihalle ja otin pullapusseja. Ja ensin meni semmoisiin, mistä sanottiin, että ei ole mitään tavaraa heiltä niin olemassa siellä, niin meni niihin. Mm. Ja sitten jos oli semmoisia työmaita, jotka niin ei ottanut eikä ollut ottanut mitään, niin mä kävin joka viikko siellä. Ja niin menin taloon ja kerron kuka on ja millä asialla. Ja kävin siellä niin sitkeästi, että ne alkoi ottaa sitten. Osa tietenkin oli semmoisia, että joku ne harvat ei ottanut, mutta pikkuhiljaa sitä aina alkoi tavaraa menemään ja ihmistä alkoi tulla tutuksi. Ja sitten tultiin tähän renta, kun aloitettiin 4 vuotta sitten, niin eihän se ollut, muistaakseni 22.3. tulin tuohon, missä me nyt ollaan tuossa kiinteistössä, niin tuohon piste on, niin oli avaimet käissä ja siihen sitten tuli tuo Henri Tapio, tuli kaveriksi tuo Torniosta ja tavaraa alkoi tulemaan sisälle ja niin minä kulin teollisuustie ja nuo firmat kuli sillä tavalla, mulla oli sen playeri oli matkassa vaan, että se vei yhteistievot ja ensimmäinen kysymys oli aina suurimmilta osalta, että mistä te olette kenen vanhat koneet ostanut. Ja sitten kun sanoo, että kun uusia koneita tulee kaikki, että kyllä meillä on uusi kalusto, että se on tulossa ja tulee koko ajan sisään, niin siinä sitten eivät varmaan alussa oikein uskoneet. Ja, mutta kyllä se lähti puhelisoimaan sitten ja alettiin hommaa tavaraa ja mitä itselle ei ollut, niin jälleen vuokrattiin ja touhuttiin ja onneksi oli hyviä yhteistyökumppaneita, on tänä päivänäkin vielä olemassa. Että ja siitä se lähti kasvamaan, että joka viikko tuli tavaraa ja tulee vieläkin sillä uutta kalustoa. Ja semmoinen, voin sanoa, että semmoinen työntäytyneen 4 vuotta ollut, mutta hirveän mielenkiintoinen, että ei ole paljon sivulle kerinyt kuikuilemaan eikä ajattelemaan. Että se ensimmäinen ajatus on aina ollut se, että kun asiakas ottaa yhteyttä ja se tarvitsee meidän kalustoa, meidän palveluita, yritetään mahdollisimman nopeasti ne toimittamaan ja hommaamaan ja samoin kuin vastaukset antamaan. Toki joskus aina menee, että saattaa joku vastaus viivästyä, niin joko omasta hitaudesta tai sitten itsestä riippumattomista syistä, että otetaan itse jatkoja. Niin mutta kyllä se semmoinen on, että se asiakaspalvelu tässä on ja nämä asiakkaat, että se luukuttaminen oli sitä, että tehtiin itseämme tunnetuksi sillä ja haettiin Toki nyt tänä päivänä minun mielestä näkyy, että meidän asiakkaat on paljon sanonut, että meidän värimaailma on hyvää rentalla olemassa, että se on semmoinen raikas ja kirkas. Ja, kun koneissa on hyvät oranssit tarrat ja sopivasti, niin se aina erottuu sitä massasta, että ei ole sillä ja sitten tulee niin kuin pikkuhiljaa. Ja kyllä täällä niin kuin tulee semmoista positiivista palautetta meidän brändäyksestä, että sillä on hyvillä ja mutta tämä on vaan aina pitää muistaa myyntityössäkin se, että pitää jaksaa käydä niissä asiakkaissa mahdollisimman paljon ja olla niiden kanssa juttu sillä ja vaikka tietää, että se ei välttämättä ei ole heillä ei ole tällä hetkellä jotain kohetta tai ei ole töitä paljon, mutta se yhteydenpito on minusta tärkeää. Itsellä harmittaa monesti, kun ei ihan kaikkeen kerkeä mitä matkan varrella törmännyt ja ihmisiä ja yrityksiä tuolla, mutta pyrin tekemään sitä ja se muuva sana aina ja kumminkin vaihtaa, niin se on hyvä. Ja joku asiakas voi olla, että se on eilen ostanut sulta 10 ja tänään se ostaa eurolla tai ei ollenkaan, mutta se voi olla huomenna ostaa taas sulta. Pyritään siihen, että ne asiakkaat ei ole mikään semmoisen kertakauppaa, vaan se olisi jatkuvuutta ja luottamusta. Yhteinen matka tässä näiden juttujen parissa. Kyllä, kyllä. Suhteita. No tuosta päästäänkin siihen, niin kuin mä tuosta pikkasen vinkkejä jo sain tuosta sun puheesta, mutta mikä on sun mielipide, että minkälaiselle ihmiselle konevuokraus ja työ erityisesti siellä nimenomaan kentällä tai vuokraamoissa niin sopii? Siellä on varmasti erilaisia tehtäviä, mutta voit lähteä oman tehtävän kautta vaikka purkamaan.
No joo, se on semmoinen, pitää olla avoin mieli ja sillä lailla valmis ottamaan uusia asioita vastaan. Ja tietenkin pitää kuunnellakin aina. Asiakas on niin kuin ykkönen ja sitähän kuunnellaan ja pitää kuunnella. Ja sitten on se, että mehän ei kukaan voi osata kaikkia. Ja sanotaanko näin, että tietenkään kun meidän ammattikäytössä ei hirveästi itse käytetä kalustoa, mutta parat perusteet musta saa tuon kaluston käytölle, että perehtyy siihen tuotteeseen. Samoin kun kuuntelee asiakasta herkällä korvalla ja kyselee vielä. Koska ei ole niitä tyhmiä kysymyksiä, mutta vastauksia voi olla sitten. Että asiakkaat saa hirveästi ammattilaisilta semmoista tietoa, että kun sen vain pistää korvan taakse ja kyselee, niin sitä aika pitkälle pystyy muodostamaan omia käsityksiä. Ja taas sitten voi seuraavassa myyntitilanteessa käyttää niitä vahvuutena ja jopa auttaakin sitten taas, on varsinkin jos on niin kuin kuluttaja-asiakkaita, kun on ammattilaiselta saanut sen, mitä kalustoa milloinkin ja missä kannattaa ja miten käyttää. Niin se on semmoinen, pitää haluta oppia koko ajan. Uutta pitää, pitää hyväksyä se uusi. Ja sitten tämähän on sillä, että tässäkin on koko ajan muutosta tapahtuu, koko ajan kehitystä. Ja se pitää semmoisen ihmisen virkeänä, kun se jaksaa vaan seurata aina ja havainnoja asioita. Ja tuollahan kulkee työmaallakin, niin se näkee kaiken näköistä. Ja näkee semmoisikin juttuja, että välttämättä meillä ei ole vielä sillä hetkellä, mutta tuo on semmoinen, että tuolla voisi saada kauppaa ja meidän pitää tuommoisia hommata. Ja se, että mikä niin kuin helpottaa sitä asiakkaan työtä ja tekemistä. Niin, ja sitten mitä markkina immee, niin kuin mitä kalustoa, niin semmoinenhan se olla. Toki tähän taloonhan me on kaikki tämä kalusto ostettu eri pisteittäin tilattu, niin meillä on ammattilaisten vehkeet, hyvät tuotteet, hyvät merkit, semmoisen pitkäaikaisen kokemuksen tuomia juttuja, että mitkä koneet on semmoisia, mitkä kestää käyttöä kulutusta. Mutta toki aina pitää testata uusia vehkeitä rinnalla ja eri valmistajien kalustoon. Ja se, sitten tässäkin tullaan siihen, että se asiakas on aina semmoinen sillä keskiössä, että se, se viestittää paljon asioita, jos me osataan kuunnella. Ja siksi pitää herkällä korvalla kuunnella asiakkaita. Ja aina sitten, jos on joku negatiivinenkin palaute, niin siitäkin pitää ottaa meillä oppia. Ne on tärkeitä olemassa meille ja koskaan ei saa olla ylimielinen siitä, että nyt se jurnuttaa meille jostakin tai tällä. Mutta aina kuunnella, että siellä on joku aina taustalla joku asia ja aina ollaan niin kuin valmiita sitä tutkimaan, että jos tämmöinen kalusto ei tai joku kone ei toimi, niin totta kai se pitkällä aikavälillä poistuu ja sitten tulee tilalle semmoinen kone, mikä on toimiva ja tätä päivää ja huomista. Meidän esimerkiksi tämä, niin kuin, jos saa myöhemmin mennä tässä siihen IT-hommaan meidän, niin meidän kaverithan tekee, ne elää huomista ja ylihuomista jo elää. Ja niin ne on semmoisia työkaluja, mitkä tulee sieltä sitten. Mutta puhutaan vähän myöhemmin niistä sitten. Puhutaan. Mutta itse ainakin sain tuosta äskeisestä sen, että hyvällä myyjällä pitää olla niin kuin sopiva annos myös semmoista nöyryyttä ja herkkyyttä nimenomaan kuunnella. Että ei voi lähteä siitä, että itse tietää paremmin. Ei joo, ei kestäkään sitä eikä. Mä oon nähnyt itsekin koulun ostotilanteessa erinäisiä vehkeitä ja tuolla matkan varrella, niin jos on semmoinen besserwisseri, että on aina oikeassa ja tuolla, niin mun mielestä se on hankalaa. Saattaa itsellä sillä olla helppo elää, mutta ostajalla voi olla vaikeaa. Ja itse ei missään nimessä, kun voin sanoa, että en tiedä kaikesta kaikkea, että on sen verran epätäydellinen vielä toistaiseksi ainakin, niin aina se pitää, se nöyryys pitää olla siinä kaupan teossa ja asiakassa se maksaa meidän palkat. Se on, niin kuin pitää muistaa kaikilla, että se, me ollaan asiakkaita varten, eikä asiakas meitä varten. Että se on, sen kun pitää kirkkana mielessä ja niin siellä on matkalla törmää erilaisiin persooniin, mitkä se on se mahtavaa aina, että niistä pääsee aina sillä lailla, tutustuu erilaisiin tyyppeihin ja kenen kanssa asioija, niin se on niin kuin se hyvä ja se nöyryys on se oltava aina mielessä tässä hommassa, että me ollaan palveluammatissa. Ja niin kohataan erilaisia ihmisiä ja asioita tuolla, niin nöyryys, kato, se meidän tieto ei ole ainut oikea tieto, että se on niin ihan varma, että niin kuin äsken aiemmin sanoin siitä, että herkällä korvalla kuunnella asiakasta tulee arvokasta tietoa.
Ja sen tiedon, kun pistää korvan taakse, niin se on niin kuin rahapanispankki. Kyllä. No puhuit noista koneista ja laitteista, niin itse olen sitä mieltä, että oli se vähän niin kuin työ kuin työ, niin jos ammattilainen haluaa tehdä hyvää työtä, niin työvälineet pitää olla kunnossa. Oli se ammattilainen sitten valokuvaaja tai graafikko tai oli se sitten rakennusmies tai mikä tahansa, niin hyvät työvälineet hän on tärkeitä, että jos ne ei ole kunnossa, niin sitä työn tekemisestä ei meinaa tulla mitään ja sitten sen ammattilaisen aikaa menee hukkaan. Ootko samoilla linjoilla? Joo, tuo on helppo allekirjoittaa tuo juttu ja eihän meidän tarvitse, kun mennään aina jotain hommaa ajatellaan tai tekemistä ja niitä välineitä, millä se helpottuu se tekeminen ja millä saadaan hyvä lopputulos, niin se, meidän pitää ajatella itse, että miten mä tekisin tuo homma ja millä se tulee. Ja sitten taas me palataan siihen, että kun asiakasta, kun me kuullaan, niin me osataan sitten esittää sitä ratkaisua asiakkaalle, kun tulee. Jos se on kuluttaja-asiakas ja semmoinen, joka ei välttämättä ole tehnyt ennen, niin me ei ole helppo kaivaa niitä muistilokerrota ja sitten palata siihen, että niin tällä vehkeellä teillä saatte tehtyä tämä homma ja niin tämä on oikea siihen. Tämä on vaihtoehto, on nämä olemassa. Tässä on useampi kone, millä voidaan tehdä se. Ja niin meidän pitää niin tehdä ratkaisuja, tarjota ratkaisuja asiakkaalle koko ajan. Myyntityö on ihan samaa koko ajan olemassa, että me tarjotaan ratkaisuja ja kokonaisuuksia asiakkaalle eri toimenpiteisiin. Kyllä. Mulla tuli mieleen semmoinen, että vaikka sinun kohdalla, kun kierrät erilaisia työmaita, niin sulla myös syntyy sellainen näkökulma, joka on vähän erilainen kuin siellä yhdellä työmaalla niin kuin päivästä toiseen olevalla, että sä saat aika laajalti sitten semmoista niin kuin tietoa ja näkemystä. Onko tämä oletus, pitääkö paikkansa? Kyllä, sehän on, niin kuin sanoin, että asiakkaat ja työmaat viestii koko ajan informaatiota, kun pitää silmät auki ja korvat auki ja sittenhän ne on eri vaiheissa ja sitten on tietenkin yksi hyvä tapa minusta on sillä, että asiakas on, kun se on kiireinen yleensä olemassa, oli se työmaa sitten alkuvaiheessa tai missä vähän on keskivaiheessa jossakin, niin sillä, että kun näkee, että sillä on kiirekin ja mutta jos silloin aika vaihtaa joku ne sanakot käymässä tai soitat, niin kysyy aina, että onko kalustotarpeita ja mä monesti menen työmaalle sillä, että mulla on pullapussi kainalossa ja kysyy ovelta, että saako kulkumies kahvit, jos tarjoaa pullat ja se peli avaa monesti sillä tai jollain muulla heitolla aina vähän ja tietenkin osa ihmistä on tullut tuolla työmaalle tutuiksi, niin siinä on leikinlaskua vähän alussa ja tämmöistä ja sitten niillä ei välttämättä aina ole se tarve silloin nyt ja tässä, eikä heillä ole ajatuksissakaan. Kun vähän kyselee, kato mitä on tulossa, niin sieltä yllättävän paljon sitten aina tulee vastakysymyksiä ja tulee niin alustotarpeita herää siellä ja että sitä kautta mennään ja niin kyllähän se on semmoinen ihan niin kuin mielenkiintoisia kohtaamisia aina ja saapii monesti semmoisen hyvän mieliä, vaikka sulle sinä päivänä et saa sitä tavaraa menemään, mutta jos se jääpi se hyvä yhteinen juttu siihen, niin kyllä mä uskon siihen, että se on aina ja niin kokemus on osoittanut, että monesti tulee perään soittu päivän kahden tai päästä, että heillä onkin nyt semmoiset, että löytyykö. Ja mikä on niin kuin semmoinen hieno tilanne aina, että se, vaikka se kauppa ei tule siinä hetkessä, kun sä käyt, mutta vaikka se tulee muutaman päivän tai viikon tai puolentoista viiveellä, niin se asiakas on muistanut sun kumminkin. Se on niin se tärkeää ja mä pidän hyvänä merkkinä sitä, kun se puhelin soipi, niin se on se merkki. Ja sen takia niin pitää taas vähän palata, että niihin aina kannattaa pitää yhteyttä ja pitää yrittää huolehtia asiakkaasta mahdollisimman hyvin. Että se on se meidän palkanmaksaja. Se nöyryys tulee taas sieltä esille, että se on se meidän palkanmaksaja, mikä on totuus. Kyllä, siinä hyvä vinkki ihan kaikille myyntityötä tekeville tai sinne puolelle niin haluaville. Mulla tuli tuossa sellainen, no oikeastaan vastasitkin yhteen kysymykseen, mitä olin jo miettinyt, että tuleeko juotua paljon kahvia, kun tiedän, että Lapissa kahvia juodaan itsekin täällä Rovaniemen päässä asustelen, mutta mennään Lapin erityispiirteisiin tai sun toiminta-alueen erityispiirteisiin kohta.
puhutaan hetki vielä tästä niin kuin konevuokrausalasta yleisesti, niin, miten sä näet, kun mikään ihminen ei ole täydellinen, kuten sanoit, eikä varmaan täydellistä työtäkään ole olemassa, niin mitkä on ne konevuokrauksen tai sun työn tavallaan ne parhaat puolet, ja sitten onko jotakin niin kuin tämmöisiä varjopuolia, kolikon kääntöpuolia? No, en mä voi oikeastaan sanoa mitään huonoja puolia sillä on olemassa. Että on vähän semmoinen luonne itsekin, että jos me en viihtyisi tässä tai jos tämä ei olisi semmoista mukavaa hommaa tai jos aamulla olisi tympeä lähteä töihin, niin minä olisin jo siirtynyt varmaan eri hommiin. Ja koen sillä lailla kumminkin, että päivittää on haasteita, niin onko ne niitä päivärutiineissa tai sitten onko muuta. Ja tietenkin sitten, että kun niin kuin aikaisemmin puhuttiin, että maailma muuttuu ja kehittyy ja tulee uusia välineitä kaikkea, niin sekin luopi oma haasteensa tämmöiseen. Ja se pitää niin kuin se vireyden yllä, jos sulla kiinnostaa ja sä oot kiinnostunut tästä alasta, näistä tuotteista ja välineistä, mitä meillä on. Meillähän hirveästi on teknisiä välineitä, missä on niin kuin, sanotaan tällä, että täystyö pysyy mukana ja yrittää niitä osata oikein käyttää ja niin miten ne käyttäytyy. Ja sitten taas vastaavasti, että jos tulee vikatilanteet, että osaa auttaa asiakasta matkojenkin päästä puhelimella, pyrkii että löytämään se apu ja semmoinen kontakti, joka pystyy sen ratkaisemaan, niin kuin meidän huollon puolelta löytyy aina. Ja minä näen vaan sillä tavalla, että on positiivisia ja ja jos tänään on ollut huono päivä tai illalla, kun pistää pään tyynyyn, niin mä ajattelen aina, että huominen on parempi. No niin. Se on niin kaikkialla kaikessa. Ja, niin, se on huominen on parempi. Ja kun aamulla, kun sä nouset, niin mulla on ainakin sillä, että mulla on energiaa kyllä aamulla, kun mä lähden. Ja joskus tuossa työmaalla nuo pojat meillä aina sanookin leikkisesti, että mitä nää syötkö, kun on energiaa heti aamusta. Ei siitä ole, kun se asenne vaan siihen seuraavaan päivään ja onhan jokaisella tulee työssä ja monessa asiassa semmoisia huonoja hetkiä tai huonoja asioita tulee joskus, niin ei niihin pian liimautu eikä takertu, vaan se, tosiaan se ajatus, että huominen on parempia päiviä, niin se on myyntityössäkin, että pitää uskoa itseensä omiin tuotteisiin ja tekemiseen sillä, että mä teen huomenna hyviä, mä saan huomenna hyviä kauppoja. Ja joskus on sitten sillä tavalla, kun tulee hiljainen hetki tai aika on jostain syytä markkinassa ja sitten kun sä haet niitä paikkoja ja puhelimella soittelet ja käyt jutustelemassa ja kuulostelemassa, niin sieltä tulee yllättää sitten alkaa löytyä kaikenlaista. Ja tietenkin aina pitää jokaisen tekisi mitä hyvänsä myyntityötä, niin miettiä se, että jos joku päätoimiala tai kohderyhmä ei vejää, niin mitä kaikkea meillä on ympärillä. Kun tulin tänne Rovaniemelle, mä näin tämän niin kuin oikeastaan niin kuin lapsi karkkikaupassa, että täällä ei mitään muuta kuin mahdollisuuksia. Tänäkään päivänä me ei ole vielä, jos käyttää sitä luukutussannaa, niin ei ole murto-osaavasta yrityksestä, joka tässä ollaan tekemisissä. Että sillä lailla, täällä on mahdollisuuksia hakea erilaisia yrityksiä, erilaisia toimijoita, ja aina joku tarvitsee jotain meidän tuotetta jossain vaiheessa. Mm. Että ne pitää yrittää huomioida vaan ne. Ja löytää, ja jos tulee, toistaiseksi ei tullut sitä hiljaista päivää vielä, mutta jos tulee, niin mä luulen, että mulla alkaa heti raksuttaa se, että mistä mä voisin saada ja ketä me voitaisiin saada, ja kelle me voitaisiin myyvä, ja tämmöisiä erilaisia uusia kohderyhmiä, että mitä tulee, ja sitten kun yksi semmoinen sana, kun muistaa aina tässä meidän hommassakin, että niin kuin moni muukin myyntimies on se, että ei saa ikinä sanoa ensin ei. Musta tympäsee, jos kun soittaa jonnekin ja kysyy, kun sanotaan ensimmäisenä ei. Hmm. Se on semmoinen sana, aina pitäisi malttaa kuunnella ja sitten itsellä onkin se tapa, että voi olla, että mä tiedänkin, että mulla ei tuossa pihalla sitä konetta tai meillä ei ole tuommoista konetta tai laitetta. Mutta mä otan sen peliajaa, että voinko soittaa hetken päästä. Siinä vaiheessa, kun mä pistän sen luurin kiinnittämään jo ennen sitä ollaan, kun on miettinyt, että onko meidän yhteistyökumppanilla jollakin tai sitten semmoisella meidän kilpailijalla, joiden kanssa tehdään. Touhutaan, että sen käyttää välillä meidän palveluita, me heidän. Voidaanko tehdä niin sanottu jälleenvuokrasta tämmöinen? Tai sitten jos se poikkeaa tästä meidän toimialasta pikkusen, niin voidaanko jollekin hommata jotain koneita, laitteita, tavaraa, myyvä, välittää. Kaikkihan on kauppaa, mikä on laillista. Niin. Laillista, niin sitähän saa tehdä. Eihän se ole kiellettyä semmoinen. Ja
aina pitää sen miettiä, että miten mä pystyn auttamaan tuota kaveria tai sitten ohjata se asiakas semmoiseen yhteyteen tai kontaktiin, joka sulla itsellä on, jonka toimialaa se on olemassa. Ja mä uskon siihen, että se, niin kuin, kun annat jotain, aina kun antaa, niin saa jotain. Eli sinä kun olet tehnyt hyvän palveluksen tai opastanut asiakkaan semmoiseen, mistä sinä et itse pysty toimittamaan, niin se muistaa sinut siitäkin. Mä oon nimittäin törmännyt tässä tänäkin talavena on semmoiseen, tai oikeastaan viime syksyn puolella tuli tosi hyvä mieli, kun oli erään teollisuuslaitoksen oli siellä kunnossapitopäällikkö ja sitten siinä oli silloin aliurakoitsija siinä ja ne rakenti yhtä laitosta tuossa täällä Lapissa ja se oli ollut edellisessä elämässä tai edellisessä työpaikassaan yhden teollisuuslaitoksen kunnossapitopäällikkö ja toinen aliurakoitsijana siellä ja niin oli silloin siellä, tästä on varmaan 5-6 vuotta aikaa, niin pikku probleema oli ja minäkään en ollut varma, että ratkeeko se minun keinolla, mutta me yhdessä pohittiin sitä ja me silloin sen aikuisen työnantajan kalustoa sinne touhuttiin ja sitten tehtiin semmoinen 3-4 kuukautta hommaa, niin sen kaluston kanssa ja ongelma ratkesi ja ne sai hoidettua sen ja sitten oikeastaan jotain pieniä juttuja oltu sen jälkeen tekemisissä ja he on vaihtanut työpaikkoja ja ovat nyt taas vähän niin kuin kehissä mukana, niin niillä oli tuossa mahtoilla joulualla olla siinä semmoinen tilanne, että niillä oli ongelma käsissä taas. Sieltä soitti se kaveri mulle, että heillä on tämmöinen probleema nyt tässä, että onko mitään, pystytkö ratkaisemaan tätä. Minä tietenkin siinä muutaman sekunnin tauko minä mietin sitä ja se sanoi, että kun viimeksikin sait sen hoidettua se homma. Silloin mulla tuli semmoinen hyvä mieli, että no jotta on oikein mennyt jossain vaiheessa näiden kanssa. Ei se mitään, niin minä sitten otin tuumastauon ja semmoisen 10 minuutin päästä soitin, että tehdään tällä se assi, että sopiiko. Ja mä myyn nämä tuotteet teille, ne jääpi teille ja nämä mä vuokraan teille tähän hommaan. Ja kun siinäkin mentiin vähän, poikettiin semmoista kalustoa tuli, mitä ei ole meillä perinteisesti, ei ole hyllyssä eikä kuulu välttämättä vuokraamon kalustoon, mutta se on, että sitä se olisi varmaan ollut sellainen kertaluontoinen juttu, että jos olisi pitänyt se itsellä sen osan kalustosta, se ei sanonut meidän hyllyssä ja sehän ei ole mikään hyvä juttu. Ja se asiakas on semmoinen, että se tarvitsee varmaan tulevaisuudessakin niitä. Niin me tehtiin kauppaa ja homma toimii ja ei mitään siinä. Minä sain ratkaistua sen heidän ongelman ja se tuli hyvä mieli siitä, että niitä tulee matkan varrella tämmöisiä, että semmoinen saattaa, että ei kuulu välttämättä vuoteen kahteen tai joka pitempäänkin, mutta sitten ne muistaa yhtäkkiä, kun joku juttu on, että Ja se just pätee siihen, että kun et sano sitä sanaa ei. Se on aina virhe, niin kaupankäynnistä kaupoissa yleensä ja myymälöissä sillä, että jos sanotaan ensimmäisenä ei, että ei pikkusen vaivauta kuuntelemaan pitemmälle, että onko mitään mahdollisuutta auttaa. Koska taas tullaan siihen, että me ollaan palveluammatissa. Ja jokainen euro on tärkeä, oli se sitten iso tai pieni. Joo, ja tuosta tuli mulle erittäin niin kuin selkeä yhteys siihen luottamukseen, mikä on Rentan sloganikin, että ollaan luottamuksesi arvoisia ammattilaisia, niin eikö tuossa juuri ole kyse siitä, että sinä olit ansainnut sillä aikaisemmalla tapauksella, niin tämän ihmisen luottamuksen ja se sitten niin kuin poiki uudestaan. Sillä oli luotto siihen, että teillä on kyky hoitaa se homma ja sillä lailla se suhde sitten sai jatkoa. No joo, se on just se näin kato. Ja ainahan luisi se sillä lailla, itsellä on ihan samanlainen, että meillä on semmoisia toimijoita ja yhteistyökumppaneita, että välttämättä meitä ei heidän palveluita tarvitse kuukauteen, vuoteen tai viikkoon tai eri aikajanalla. Mutta aina silloin, kun se tulee joku tietynlainen homma, missä tarvitset ostaa itse palvelua ja liittääkö se omiin kauppoihin tai jotenkin, niin se on, siellä tulee se, että ne pätkähtää ne ihmiset mieleen ja ne puhelinnumerot sitten, että ketkä tekee näitä asioita. Että se, eli se kuitenkin niin kuin henki löytyy. Niin, kato, se tulee. Ja se, niin kuin mä oon aina yrittänyt sanoa meidän nuoremmille ihmisille tuossa ja työkavereille ja kollegoillekin
kun juteltu aina, että se ei-sana, että unohtakaa se ei-sana. Että olkaa viikko vaikka, että älkää kertaakaan sanoa ei. Tietenkin huonolle asioille pitää sanoa ei, mutta ei niin kuin kaupankäynnissä, niin ei sanaa, ei mielellä, että tuota. Se on semmoinen, millä tuhotaan, että se, mietipä itse, jos sä soitat johonkin yritykseen tai tuota, meet käymään ja siellä aina sanotaan ei sulle, niin monesti kun soitat tai käyt, mä veikkaan, että 2-3 kertaa ja sen jälkeen sulla tulee semmoinen mielikuva, kun sä näet sen yrityksen tai tuota, näet ajat ohi tai näet jossakin sitten kyltin, niin se tulee ne huonot jutut mieleen, että tuolta ei kannata, se on se ei ole kauppa. Niin, ja sitten varmaan levität myöskin sitä niin kuin mielikuvaa sitten ympärillesi. Että jos sulla on huono kokemus, niin kerrot varmasti myös niin kuin omille tutuille, että no ei sinne kannata soittaa, että ne sanoo aina ei. Niin, kyllähän se, en mä tietenkään sitä pidä semmoisena mantrana, mutta tuota, harmittaa ehkä niidenkin itsensäkin puolesta, että eikö ne ymmärrä sitä, että se ei-sana on, se on vähän semmoinen niin kuin kirousana mulle ainakin tuossa näissä työelämässä, kun sanotaan ensimmäisenä ei. Että ei pidä niin kuin lokeroitua tekemisessä sillä, että sinä tuota, tämä homma kuuluu mulle, että tuota, me toimitetaan ainoastaan tämmöisiä juttuja. Ja tuota, niin, se on, Euroko on aina ollut tiukassa, sanotaan näin. Ja tuota, sitä, kumminkin on, meillä pitää tehdä tulosta, se on selvä, niin kuin normaalisti yrityselämässä on olemassa. Niin kyllä meidän pitää harkoja aina, että mitä me saadaan, että saadaan kauppaa, saadaan lisää kauppaa. Ja lisää kauppaa ennen kaikkea niille tuotteille, mitä meillä on, mitä me vuokrataan myyvään. Niin jos me vuokrataan jotain, esimerkiksi tuota, hiomakoneita, niin miksi me ei vuokrata imuriakin siihen kylkeen? Ne muutama lisää kysymys, niin aina tekee lisää euroja, aina on mahdollisuus. Että semmoinen, mulla on vähän puistatta, mä joskus näen lokeroutuneita ihmisiä sillä, että ne on urautunut ehkä, että tuota, niin, minä vaan teen tätä ja minä näitä vaan toimitaan, että ei nämä, pikkusen hyppää sivuun, niin ei se voi olla tällä aikaa. Se tuota niin, veikkaanpa, että semmoisen ihmisen elämä on henkisesti köyhää. Niin, tai niin kuin, no en ole varma, että siteraanko tätä sananlaskua oikein, mutta että vasarakauppias näkee kaikkialla nauloja. Että, vaikka ne ongelmat ei välttämättä olisikaan nauloja, että ne voi vaatia jonkun ihan toisen työkalun. Niin, ja kato, ei se... Niin se on totta, ja kato, mutta se, että mikä aina pitää meillä muistaa, että aina pitää hakea mahdollisuuksia. Samalla kun ratkot ongelmia, niin sinä haet mahdollisuuksia, niin miksi et sä hae sitten se, kun sulla on se luppoaika semmoinen, että tuota, jos tulee tosiaan, että markkina vähän hiastuu ja tallaa, niin silloin mitä enempi ja enempi vaan pitää hakea ja miettiä, että mistä me voitaisiin saada näitä. Ja niin kuin itse sanoin, että minä enää niin kuin tämä Lapissakaan mennä mitään muuta kuin mahdollisuuksia. Täällä on paljon ympärillä hyviä erilaisia toimijoita ja tuota, haluaisin tehdä paljon enempiä tuota, useammaksi kauppaa tuota, ja osallistua tuota, asioihin ja tuota, samalla vie yritystä tietenkin eteen käsiin ja tuota, että yhä useampi toimija huomaisi meidät ja muistaisi meidät ja voitaisiin yhdessä tehdä niitä asioita. Lappihan rakennetaan koko ajan. Ja minä näen sillä, että tulevaisuudessakin tänne tuota, niin, tulee, koska etelähän on tumpattu jo aika täyteen, ja, tuota, niin, mikä ei välttämättä hyvä asia ehkä ole sillä, että hajautettu toiminta voisi olla aina parempi erilaisiin laitoksienkin osalta. Niin, mutta tuota, niin, täällä on mahdollisuuksia koko ajan ja itse odotan kyllä ihan niin kuin kunnolla, että tulisi tuo Jäämeren rataakin, niin sehän poikisi tänne lisää rakentamista, että se yhdistäisi niin kuin matkailuväen ja tuota, kaivannasteollisuuden ja metsäteollisuuden ja meidän ulkomaan kaupan, kun päästään Jäämeren rannalle, ja tuota, niin kaikki voittaisi tuossa. Että kun sanotaan, että Suomessa ei ole rahaa, millä tehdään, niin se on musta vähän hököpuhetta, että se pitäisi uskoa siihen, ja se luopi uusia mahdollisuuksia erilaisille liiketoiminnolle täällä, ja ihmisten muuttamiselle tänne, ja sehän tarkoittaa lisää vaan toimintaa, kun tulee ihmisiä. Kyllä, ja siis onhan meillä esimerkkejä niin kuin tuota, tästä suht läheltäkin, niin kuin miten pienille paikkakunnille tehdään tämmöisiä isoja hankkeita, vaikka nämä erilaiset konesalit, mitä on tuolla Ruotin puolella tehty, niin nehän on ihan valtavia laitoksia, ja sitten moni ei välttämättä ymmärräkään itse asiassa Suomessakaan, että kuinka paljon esimerkiksi erilaista teollisuutta on tuossa tuota, niin kuin Perämeren kaarella mukaan lukien
mukaan lukien nämä Kemi-Tornio-alueet. Mutta siirrytäänkö juttelemaan vähän tuota nimenomaan Lapista ja sinun toimialueesta? Joo, kyllä se käy. Minkälainen alue Lappi sinulle niin kuin on? Minkälaisia asiakkaita sulla on ja minkälainen ympäristö se on sinun työn kannalta? No Lappihan on sillä lailla, sehän on iso alue on maantieteellisestikin. Uskallanko melkein veikata, että jos ajatellaan niin kuin se toimialuetta, missä liikutaan niin kollegojen kanssa, niin ehkä se on isoin täällä mulla olemassa, mutta tietenkin asukastiheveltään pieni sitten, ja väkimäärä ei ole mikään kovin runsas suurkaupunki, ihan se etelän kaupunkiin verrattuna, mutta asiakkaat on hajalla, työmaat on hajalla. Mulla on tälläkin hetkellä nyt Utsiolla, siellä on kaksi työmaata olemassa, ja se on niin kuin kauimmassa tällä hetkellä, ja mutta sitten taas, vaikka ne siirtymät on aina sillä, että kun täältä lähtee vaikka Rovaniemeltä, niin aina pitää miettiä, että se siirtymä on semmoinen, sanotaan, että 1,5 tunnista niin 4 tuntiin, 5 tuntiin voi olla se siirtymä. Ja monesti lähden sillä aamulla aikaisin liikkeelle, että kesäisinkin saatan tuossa 4 jälkeen nousta. En ole toki vielä niin vanha, että se uni loppuisi, mutta nousee niin. Ja musta hienoana aamulla liikkuu, se yhteiskunta herää ja täällä on valoisaa ja niin on sillä kiva ajella, että sitten niin kuin, sanotaanko näin, että saapi henkisestikin jotain positiivista ja hyvää aina, kun näkee auringon nousi ja liikkuu. Mä näpsin aina kuviakin tuolta matkan varrelta aina jossakin kerrotaan. Ja vaimo tahtoo vaan välillä aina moitti, että liikkuvasta autosta ei kuvata. Että siitä on vähän pahana, mutta mikä toki totta on olemassa. Mutta se on, kun lähtee aikaisin ja sitten siirtyy nuo, ja vaikka se päivän tekee töitä, niin illalla ajaa monesti sitten takaisin, niin ei se sillä lailla niin hirveästi väsytä tietenkään. Ja se on vaan sillä lailla varauduttava siihen aikaan, kun täällä liikkuu, ja sitten että tietenkään kaikki ei niin hetkessä tapahdu ne asiat. Mm-hmm. Mutta joka reissulta tulee ottaa kauppaa ja euroja, ja sitten saa tavata niitä hirveän mielenkiintoisia ihmisiä. Meillä on erilaisia eri kokoisia asiakkaita ja ne kaikki on tärkeitä olemassa meille ja yhdessä niiden kanssa toimiminen on semmoinen, että on kiva mennä sillä lailla, aina tietenkin soittelee aina, että on huomenna tai ylihuomenna osin tuossa, että onko mahdollisuus tavata tai tulla käymään. Ja, niin. Ja sitten tietenkin semmoisen extempore-käyntejä, että on sovittuja juttuja semmoisia, mitkä on, ja niillä on oma aikataulussa olemassa, mitkä tietenkin tahtoo jos venyä. Joskus menee joku asia sillä vähän nopsemmin ja sulla jääpi aikaa, niin mä pistän vaan ne johonkin. Tai sitten katsoin jonkun uuden jutun sillä, että tuolla voisi käydä ja olisiko noilla mitään. Ja päästään, sanotaanko näin, että sitä rentaa ilosanomaa levittämässä aina täällä Lapissa. Kyllä. Että se kertoo, ja sitten onhan semmoisia paljon, jotka ei vielä tiedä meistä mitään täällä, että se on, että me ollaan olemassa, mutta toivotaan, että ne tulee tutuksi ja yritetään viedä sitäkin asiaa etteikäsi. Että nämä tykkää lappilaisten ihmisistä, ne on sanotaan näin, että omia persoonia on paljon ja mä tykkään niin persoonallisista ihmistä siinä, että siellä täällä puhutaan suoraan asiat. Ja uskon siihen, että jos sä pystyt auttamaan niitä heidän tekemisissään ja tällä meidän hommalla ja noita, niin että ne poikii ja sitten se itse aina tykkää sitä sanasta luottamuskauppaa on semmoinen, että voi ihan niin avoimia olla puolia toisiin ja tehdä yhdessä niitä juttuja. Ja pikkupoikana on vaan jäänyt mieleen semmoinen, kun oli Wortin liike, oli ja ne rattoreita ja tietenkin henkilöauto ja pakettiauto, niin siellä oli semmoinen, että Wortin ja luottamuskauppa, se on jäänyt jotenkin mieleen. Mieleen ja sitä kaupankäynnistä oli aikoinaan tunsin Scanian myyjä semmoisen, kun isän tuttuja oli semmoinen Koskisen Ari tuosta Oulusta. Se autovani oli myös Scaniata. Ja mä joskus menin pikkupoikana sanoin mulle, että tuu Jyrki, lähdetään käymään myymässä autoja. Mentiin ja se Arihan oli semmoinen kova puhumaan ja iso mies, niin se mentiin yhteen pirttiin ja se talo isäntä osti semmoinen puutavara-auto, niin sinne niin vaihtoi veturiin. Ja mulla on jäänyt mieleen aina, kun se pisti sen vapaan
käin, niin kuin, että puristetaan kättä kaupan päälle, niin se oli hirveän iso lapio käsi ja se pappa pani pikku käsi ja se jäi jotenkin sillä se tilanne siinä, että se iso käsi ojentui ja se puristi papan kanssa kättä ja kahtoi silmiin sitä. Ja ne teki sen kaupan, niin mulle tuli silloin, että siinä oli se yhdenlainen luottamus oli olemassa. Ja samahan se on se meidän asiassa, että niin, nyt tänä päivänä tietenkään tämä hetki sen tilanteen takia ei kätellä oikein hirveästi, niin mutta kyllä se aina on ihan mukava puristaa sitä kättä tuolla ja niin nähdään. Ja sitten yksi, mikä tässä Lappien kiertäessä on se, että kun aikoinaan olin varusmisajan tuossa Sodankylässä 11 kuukautta, niin tänä päivänä nämä eri tilanteissa mun vanhoja armeijakavereita. Ja niiden kauttakin on syntynyt kontakteja paljon ja sitten jos on tullut jotain tilanteita, että apua tarttunut tuolla matkan varrella joku kone rikkoutunut tai tämmöisiä, niin he toimii moni eri toimialalla, niin sitä kauttakin on saatu kontakteja ja apuja ja tämmöisiä, että se on rikkaus ja Lappi on hyvä lääni, että ei siinä mitään ja toivotaan vaan, että täälläkin rakennetaan ja kehitetään koko ajan, että kyllähän nyt tehdään ja on hankkeita tulossa ja se päästäisiin mukaan niihin aina, että se pitää aina yrittää koittaa olla hereillä ja mitä enempi kiertää, sen enempi sieltä tarttuu asioita ja toimeksiantoja, että se vaan pitää jaksaa. Niin minkälaisia asiakkaita, niin kuin tavallaan, kerro vähän semmoiselle, joka ei tiedä, niin onko kaikki niin kuin rakennusalalta vai onko teillä jotakin kaivosta tai teollisuuspuolta tai jotakin tällaista, että minkälaisia eri asiakkaita sulla on? No meillähän on sillä, että jos lähdetään, niin tietenkin on näitä, niin kuin sanot, rakennuspuolen toimijoita on ja sitten on kaivospuolen, ehkä ne luokitellaan taas teollisuuden toimijoksi. Ja taas kun mennään esimerkiksi kaivoksille, niin siellä on varsinaisesti on niin kaivosyhtiöt ja sittenhän siellä on urakoijat, jotka siellä urakoivat eri toimintoja. Sitten siellä on investoinneissa on sitten erilaisia toimijoita, on terärakentajia, on laitetoimittajia. Ja nämä kaikkihan kohtaa siellä tämä rakennuspuoli, maanrakennuspuoli, rakennuspuoli, sitten terärakentajat, laiteasentajat, kaikki tämmöiset, että niissä on, ne on, se on niin oma maailmansa on taas nuo kaivokset olemassa ja tietenkin sielläkin on samoja toimijoita, jotka sitten rakennuspuolella tuolla on jonkun verran ja sitten on kuluttaja-asiakkaita, semmoisia pienempiä toimijoita, matkailuyrittäjiä on olemassa ja sitten maanrakennuspuolihan on sillä, että mehän vuokrataan jyriä ja kaivinkoneita, pyöräkoneita, tiivistyskalustoja, pumppukalustoja niin maanrakennuspuolelle, pääsääntöistä aitatavaraa ja kaikki oheistuotteita, mitä menee siihen, että siellä on, se on oikeastaan asiakkaat on laijasta laittaa. Ja eri kokoisi. Sitten on toki, pitää muistaa aina, että julkishallinto on yksi sellainen tärkeä pointti kanssa, että kunnathan aina vuokraa ja valtio vuokraa ja jostakin sitä tavaraa. Toki heillä on oma peruskalusto olemassa johonkin asioihin, mutta hehän vuokraa ja sitten itse tiedän sen verran ja olen kuntaelämässä ollut joskus harrastuksen puolesta mukana, niin matkan varrella, niin kunnilla on korjausvelkaa tänä päivänä paljon. Se on ihan sama, mihin kuntaan mennään, sieltä löytyy varmasti sitä, ja hän tekee koko ajan ja hoitaa niitä asioitaan. Tietenkin se kirstun mukaan, mitä se antaa periksi, ja siellä on, ja sitten on tietysti perusylläpittoa, missä he tarvitsevat kalustoa, ja niin monesti käydään julkishallinnon ihmisten kanssa semmoista keskustelua, että onko tarpeen omistaa se joku tietty tavara itse vain vuokraako he pitkäaikaiseen käyttöön jonkun koneen tai laitteen sillä, että se heillä on uusi huolettu hyvä kone ja olemassa siinä käytössä koko ajan. Kun se, että jos se satunnaista sitten, että pidetään tuolla varastoon, ostetaan kaikki, niin sehän syöpi kunnankin varallisuutta. No juuri näin. Ei se, että se on paljon tullut sillä ja sitten semmoinen, niin kuin tuossa kaupankäynnissä, niin meidän maasiirtokalusto tai maasiirtokoneet esimerkiksi, ne on tietyn koko luokan koneita olemassa. Puhutaan tällä, että pienimmät tuolta niin alle 1000 kiloa ja isommat alkaa olla joku 5-16 tonnin koneita. Olet siihen haitariin ja paljon tuohon 10 tonnin pysähtyy on semmoista kalustoa, niin on semmoisia urakoitsijoita, että niillä on koneita, niin kannattaako sesonkin huippu ostaa sitä konetta siihen
tai ottaa rahoitukselta ostaa, miten kukin tekee sen asian, vai ottaako sillä, että kun sä tiedät, että mulla on kuukausi tai 3 kuukausi töitä tuossa tai joku tietty aika, niin otan vuokrausta uuden huoletun siistin koneen, ja sitten kun homma on ohi, mä vien sen pois, niin mulla ei ole mitään kuluja sitä sen jälkeen. Ja vuokraus on lisääntynyt tuolla alalla, ja sitten niitä ruuhkahuippuja moni hoitaa, ja on mulla yksi, tuossa tuli vasta semmoinen asiakas, mä oon taitanut 2 semmoista, mitkä on itse on ne pienet koneet hävittänyt käytännössä pois, että ne käyttää vuokramokoneita. Ei ole murheitakaan sitten sinne on loppuaikana siinä, että kun ikkunasta kahtoo, että se huomio on pystyssä tuossa ja rahoitus juoksee, että se mikä kesällä tienasit, sen talvella menetit. Niin. Mikä tuossa on, se on tämmöinen, kato. Se on vähän sama homma, että jos on hiukset on lähtenyt, niin silloinhan pestää saippualla kasvot, että se mikä sampossa säästät, se saippussa menetit. Sama ajatus vähän se olemassa, että että kyllä ne on niin kuin asiakassegmentti, niin se on hyvin monipuolinen. Ja siitä mä tykkään, kun pitää aina muistaa se, että aina meni markkina miten hyvänsä ja aika menneet, että oli taantumaa ja oli nousukautta ja tämmöistä, niin yhteiskunnassa aina tehdään jotain. Ja silloin kun uudisrakentaminen tyssää, niin silloin alkaa yleensä korjausrakentaminen ja yhteiskunta astuu aika paljon peliin silloin vielä. Ja tämä ainakin tähän asti on astunut, toivotaan jatkossakin. Ja joku tekee aina ne vähäisetkin kaupat. Ja kyllä. Sillä pitää, ja sen takia taas on, meidän pitää muistaa 2 asiaa, että muistetaan olla se kaupaissa nöyränä ja yrittää vaalia mahdollisimman hyvin niitä asiakassuhteita ja asiakkaita hoitaa. Ja mitä vähemmän tulee unohduksia ja mitä enemmän pidät yhteyttä asiakkaisiin, niin silloin huonollakin hetkellä niin sulla on kavereita. Ja se pitää meidät tielle ja leivässä. Ja se joustavuus, että me ollaan, sanotaanko näin, että joustavia nokkeita, että kyllähän rentassakin on ajateltu, että sillä lailla pitää olla elää huomista ja olla notkeja ja olla luottamuksen arvoinen, niin ne on hyviä asioita minusta. Kyllä. No hei, minulta pyydettiin erityisesti, että jos sulta löytyisi jotakin tarinoita. Tuleeko poroja paljon vastaan? No ei oikeastaan poroja. Minusta on ollut tietenkin näkee niitä eri vuoden aikana, mutta nyt on hirveän vähän. Tietenkin on kotiruokinnalla nyt olemassa. Ja tuommoisen on hirveän. Muutaman kerran on tullut sillä, että on ihan keulaista mennyt ja pikkusen säväyttänyt ne hirvet. Ja, mutta ei ongelmaa sillä tähän asti. Tietenkin ollut hyvä tuuri, että pitää puhutaanko puuttaa. Että kumminkin sanotaan näin, että semmoinen 40-55 000 vuodessa kiertää Lapin teitä, niin onhan siellä matkan varrella näkee kaiken näköistä, että tulee ja erilaisia liikkujia ja jotakin hupaisia vehkeitäkin, mitä siellä liikkuu. Että No mitä olet nähnyt hupaisia vehkeitä, kun mainitsit? No kyllä siellä, jos heinälot jää veetään tien päällä, niin isolla mönkiällä kiskoja ja tämmöisiä, että ei sillä varmaan niin kuski näe taakse mitään ja mitä on ollut. Ja, erilaisia virityksiä tulee näistä maatalouskoneiden perässä ollut tuolla, mitä on tullut ja että niitä on olemassa. Ja joskus on tullut jopa kelehkakin tien päällä muutaman kerran vastaan tullut pienemmillä teillä tullut korpitaapaleja. Kyllähän ne jonkun verran liikkuu, tulee niitä, että sulahtaa, mutta onneksi ei mitään vaaratilanteita sillä on tullut niiden osalta. Että se menee hurjimpina pian niitä, oikeastaan nuo kun ajaa tien päällä, niin tulee Itä-Euroopan maasta, tulee tuosta Itä-Suomen läänistä, kun tulee noita autoja, niin niillä on tapana ajaa keskitietä, että niitä saa varroa toisinaan tulla, kun liikkuu, että ne tulee niin keskellä, tietä ei anneta sitten. Kyllä. En tiedä, mistä se johtuu, mutta sillä on hyvillä, että on selvinnyt tuolla tien päällä. Ja tietenkin yritän aina sopeuttaa se vauhisen kelin mukaan, että se on. Mutta se on aina, että mitä tutummaksi tie tulee, niin se vaarallisemmaksi ja se muuttuu yleensä. Niinhän se on, kun ei tavallaan enää ehkä pysyttele niin valppaana. Niin, sekin on totta. Jos nyt vaikka lähdet käymään Utsjoella. Sinne kestää se, mitä se on suunnilleen. No se on, kato, jos sillä, että
jos juoksukahvi ottaa tuossa välillä jossakin vaikka Saarisella ja Nesteeltä, niin se on semmoinen 4,5 tuntia, 5 tuntia tältä saa ajaa sinne. 5 tuntia vähän ylikin, että pitää aika reippaasti mennä. Hyvällä kelillä se menee sillä, mutta mä yleensä tein sillä, kun lähden, niin mä tuossa käyn Sodankylässä asiakkaita ja Kevitsaa ja sitten sitä Ivaloon matkan varrelle, että se on se päivä tulee jo täyteen sinne, kun olet jossakin Saarisella ja Ivalossa ja siihen kun jääpi yöksi tai Inariin ja siitä kun aamulla jatkaa, niin sittenhän se ei ole enää Inarista kuin 120 kilometriä, että sitten jos Saariselältä ajat, niin 200 kilometriä, että se menee sillä usean päivän reissuna. On toki käynyt päiväseltäänkin siellä, mutta se on, siinä ei oikein minusta ole hyötyä, että jos nämä liian nopeaa lähdet kulkemaan, kun sen pitää yrittää poimia matkan varrella ne asiakkaat. Että pitää aina muistaa, että itselläkin on kuluja ja sitten pitäisi aina muistaa käydä niiden asiakkaiden luona. Tavata niitä ja käydä morjastamassa ja mahdollisimman iso hyöty siitä kulkemisesta, että pääsee tapaamaan ihmisiä ja eri kohteissa käymään ja sitä kautta sitä tavaraa taas sitten levittämään, että se on, tuonne kun lähtee Utsiolle, niin kannattaa sillä vähän suhtautua, että mieluummin se 2 päivää se reissu kestää, kun autossahan tulee tehtyä sillä työtä, että tuon Bluetoothin kautta tulee puhuttua paljon ja selvitettyä asioita sitten matkan varrella, että se on. Mulle se on monesti niin sanottua konttoriaikaa, että mä oon aina sanonutkin leikkisesti, että mulla ei ulkoseinällä oleva ikkuna ei ole tänä päivänä tuossa toimistossa, ei ole olemassa, mutta mulla on maisemakonttori tuossa Volkkarissa. Mm-hmm. Maisemaa vaihtuu ja nämä on tosi kauniita maisemia, että varmaan ne etelän kollegat on, kun Intra on pannut tai syöttänyt meidän WhatsApp-ryhmään jostakin tunturilailta tai jostakin jokivarresta kuvia tämmöisiä, kun on pysähtynyt hetkeksi ja ottanut kuvan 2. Mä oon ajatellut, että on se mukava laittaa niitä, kun niistä nauttii itse, niin jos niistä nauttisi joku toinenkin. Toki en ole mikään ammattikuvaaja enkä hyvä kuvaamaan, mutta yritän parhaani senkin osalta. Kyllä. No hei, otetaan itse asiassa tässä välissä. Meillä on muutama kysymys tullut tuolta Rentan sosiaalisen median kautta tähän meidän jaksoa varten. Tähän sopii tällainen kysymys. Marko on kysynyt, että onko pimeää? Se on varmaan Heinosen Marko tuolta Turusta kysynyt, mutta ei mitään. Se on hyvä kysymys, Marko. Voin sanoa, että on pimeääkin olevassa. Että, kyllähän se tuossa aiemmin silloin, kun alussa tai jossain vaiheessa kysyt minulta, että mitkä on niitä hyviä puolia ja huonoja puolia, niin se niin kuin sanoo, että ei huonoja puolia oikein ole, mutta tietenkin silloin syksyllä, kun liikkuu Mustanmaan aikana, että vettä sattaa ja tallaa, niin itse olen pyrkinyt aina, että se ajoneuvo, millä liikun, niin siinä on hyvät valot. Että se on semmoinen väsyttävä hetki, se pimiä on, mutta toki niin kuin sanoo, että aamulla, jos lähtee tuossa joskus, ne varhaisimmat lähdet ehkä joskus 4 ja 6 välilläkin liikenteeseen, niin se päivähän alkaa valostua, että sieltä tulee, vaikka se olisi hetkestä huonoa ja pimiää, niin se aina tulee se valo ja mahdollisuus ja toivo tulee siinä aamulla. Ja ilta on tietenkin semmoinen, että kun siirtymä on, että haluaa tulla pois tuolta kauempaa tai on hommat tehty, niin vajeilee monesti. Mullakin on sillä, että mä saatan Ivalostakin lähteä vielä tuossa 5-6 välillä ajelemaan pois, niin se on oma aikansa ajaa tähän Rovaniemelle, että me puhutaan sitä 300 kilometrin siirtymästä, että semmoinen 3,5 tuntia, kun sen tulee joskus 4 tuntia riittuu vähän olosuhteista ja liikenteestä. Mutta pimiä on välillä, ikävä kyllä, mutta minä kysyjäkin lohuta sillä, että ihan sama on siellä, teillä on aina loppukesästä pimiä, kun meillä on ihan valossa vielä täällä. Että kyllä sitä pimiä näkee paljon, että sanotaanko näin, että niin kyllähän se kulkumiehen ja kauppamiehen pitää liikkua pimiästä pimiä. Kyllä. Jotta saataisiin. Niin joutuu tekemään ikävä kyllä näin, mutta se on liike on vereessä olemassa ja jos mut yhtäkkiä pysäytetään ja sanottaisiin, että oppa tuossa nyt 804, niin melko ikävää voisi olla, että ennen 12 pimiäkin kun lähtee. Kun aina tiedät, että valoa mennään kumminkin. Kyllä. Mulla tuli tähän väliin semmoinen kysymys, että miten sinun työssä vaikuttaa tämä niin kuin vuoden kierto ja varsinkin Lapissa, niin meillähän on
selkeät vuodenajat täällä, että ja aika tuota merkittävästikin niin kuin tuota, on sitä kontrastia, että talvella on pimeää, meillä on Lapissa kaamos ja sitten meillä on tuota, kesällä, niin meillähän ei pimeää olekaan, että tuota, on yöttömät yöt ja sitten on tietenkin keväthanget ja meillä on syksyn ruskat ja muut, jonka niin kuin huomaa tästä arkielämässä, mutta miten sinun työssä huomaa tämän vuoden kierron? No kyllä se sillä lailla, oikeastaan jos me lähdettäisiin perinteisesti vuoden alusta liikenteeseen, niin totta kai meillä on pimiä, mutta kun tuota, muistaakseni joulukuun 22. päivä on talvipäivän, onko se seisaus, on olemassa. Kyllä. Sitten lähdetään menemään valoa kohti, niin kevät on semmoinen, että tuota, työmaat on niin kuin viime vuosina mennyt ehkä perinteisesti sillä, että ne alkaa olemaan lopullaan, niin sanotaan, että joulukuun ja tuota, niin helmikuun puolivälin välillä. Johonkin aikaan tietenkin markkinaana pikkusen alkaa niijaamaan tuota, sillä, että se tuota, niin helmikuulla, maaliskuulla. Ja tuota, sitä ei, se liikkuminen, niin ei se, se niin kuin työ saattaa hetkellisesti antaa pikkusen myöten, mutta se tuota, liikkuminenhän ei saa antaa myöten ja se pitää liikkua. Ja se näkyy, kato, on lunta tuiskua ja pakkasta ja tuota, mutta ne on vaan otettava semmoisena kuin ne on. Ja sitten kun kevät tulee, niin alkaa toimeliaisuus alkaa ja alkaa virreämään ja alkaa tulemaan lisää juttua. Ja kesähän menee siinä, kun on tuota valossa ja mato on vaan aurinko ja lämmintä, että on mukava tehdä ja liikkua. Ja sataa aina yöllä ja päivät paistaa, niin se olisi parasta. Ja sitten syksyyn, kun mennään, niin sitä, yleensä sitä liikettä on sitten niin paljon jo, kun kesälomilta on tullut ihmiset elokuussa, niin elokuun jälkeenkin, niin se alkaa se työt alkaa, niin kuin se, miten minä sanon, taas semmoinen työmäärä alkaa lisääntyä, kun mennään loppuvuotta kohti. Niin sitä ei ehkä huomaa, vaikka se on tympeitä sillä lailla, kun se tulee syyssatteet tulee ja tuota, lehti lähtee puusta, syyssatteet tulee ja märkää pimiää liikut, niin onhan se vähän semmoinen tympeä, mutta tuota, toisaalta jos miettii, niin eihän se kerkeä hirveästi ajattelemaan sitä, että tuota, niin mikä se on se keli, sen vaan ottaa semmoisena, niin kuin se annetaan ja tuota, hommat pitää tehdä siitä huolimatta. Ja sitten pitää muistaa, että se pimiä kun tulee, niin sen verran, että meillähän pitää silloin valasimien myyvä ja noita valomastoja, että meillähän on kaupan mahdollisuus sekin, että katsotaan siitäkin se positiivinen asia. Että tota, ei mulla niin kuin henkilökohtaisesti ei vaikuta se voija aika hirveästi, mutta jos pitää valita, että mikä on niin kuin tympeä aika, niin se on ehkä se syksy silloin, kun, ennen kuin tulee lumi, että on sulamaa ja pimiä ja vettä sattaa, niin se on semmoinen huonoin, semmoinen, mistä en tykkää yhtä, että silloin voisi tuota hypätä koneeseen ja lähteä tuonne aurinkorannalle ja nauttia lämmöstä ja semmoisesta. Mutta sekin on vähän pukeutumiskysymys sitten, että se kylmä ja tämmöinen koste, että mutta sanotaanko näin, että kun Pohjola-aloihin rakennettu, niin ei sitä huomaa. Niinpä. Ja sitten toki niin kuin meillä täällä Lapissa ainakaan tänä kuluneena talvena, niin ei jouduttu liian kauan kärsimään siitä tuota mustan maan ajasta toisin kuin tuolla etelässä valitettavasti. Niin, näin se on. Kato, meillähän lunta on niin runsaasti. Tuota, on niin täällä Lapissa kuin tuossa Koolismaallakin on, että tuota, niin, sanotaan, että tuo Kolavarsi on tullut tutuksi tuota, niin tässä Rovaniemellä kuin tuota, niin Kuusamossakin. Että tuttu työväline. Kyllä. No sitten lisää tuota, kysymyksiä yleisöltä. Jarmo on kysynyt tai pyytänyt kertomaan top 3 asiakaskeissiä, eli tapausta tai työmaata. Mitkä se tulee mieleen? Onko semmoisia, mitkä on ehkä tuota, niin tulevia tai tuota, menneitä ajalta? Kerro työhistoriasta, eli menneiltä ajalta. No onhan se sillä lailla, jos suoraan sanoo, niin ehkä itselle on semmoisia isompia tuota, niin tässä vuokran puolella ollut työmaat, niin on ollut Kevitsan kaivos ja tuo Kiistalan kaivos, että ne on, sieltä on sillä, että ne on massiivisuudessa ollut ja että kaiken näköistä kalustoa on ollut. Että molemmissa on ollut matkan varrella mukana ja tuota on tänäkin päivänä ei olla tappaa mukana. Ja ne on ollut semmoisia isompi, että se, ehkä se Kevitsa oli semmoinen, kun siellä on kulkea, kun sitä alettiin rakentaa, niin se ei ollut perinteinen semmoinen työmaa tai kaivostyömaa. Se oli, sinne vietiin tuota, me myytiin siellä vettä ja polttoainetta ja kun siellä ei ollut infraa rakennettu ollenkaan, että siellä ei ollut viemärijärjestelmää eikä vesijuttuja ja
Meillä oli porakaivo oli sinne, mistä myyttiin vettä. Ei toki juomaveeksi, mutta näihin niin työmaatiloihin, pesuveeksi ja vessaveeksi ja tämmöiseksi. Mm. Ensin oli vuokrattu työmaatilat ja ryhmät, ja niihin oli laitettu tuon vesisäiliöt, merikontteja eristetty ja vesiautomaatit. Ja sitten oli myyty, möin sillä, että möin tuommoisen 10 kuution lasikutupyttyjä, ja se asiakas itse opotti ne maahan ja veti viemärit niihin, ja jäteauto kävi tyhjentämään ne säiliöt sitten. Ja se päivittäminen toiminta oli ehkä semmoinen jännä, että meillä oli auto, mikä ajoi vettä siinä ajoi, ja ne täytettiin tietyn välein aina ne asiakkaiden vesisäiliöt, se pyöri se homma, ja siellä oli paljon ihmisiä töissä, jos heitä lonkalta, niin varmaan veikkaa, että joku 800-1000 ihmistä kävi kuin parallaan, jos laskee molemmat vuorot yhteen, niin kävi töissä siellä rakentamassa sitä. Voi olla, että heittää se luku vähän, mutta se on tosi paljon ihmisiä. Ja sitten polttoainetta myytiin kanssa, että kaikkiin generaattoriin, lämmityskalustoihin ja koneisiin myytiin. Että ihan semmoisia huomattavia määriä. Että se on ollut ehkä semmoinen erikoisin työmaa noista. Taas Kiistalan kaivos oli vähän erilailla, että siellä oli enemmän oli sitä infraa rakennettu ja mutta toki sielläkin on toimittu, että ne on ollut semmoisia isompia. Nythän tuossa on parallaan tehdään Lapin keskussairaalalla laajennusta tehdään siinä, että siinä on, sitä muodostuu tosi iso työmaa tähän Rovaniemelle. Ja varmaan nämä ihan mielekkäitä juttuja siellä näette. Ja sitten tietenkin on matkailurakentamisia ollut, että muista vanhalta ajalta semmoisen kun itse en ollut sinne koneita toimittamassa, mutta kollega toimitti, mutta oli te koneiden kanssa jotenkin tekemissä, niin oli Ylläksellä, kun tekivät sitä yläasemaa siellä. Että siellä oli 3 kuukulukijaa, oli iso, mikä sitten kun alas tuli, niin mehtäkonneilla jättelivät. Joo. Että se oli haruksissa, oli koneet. Ne painoi ne kuukulukijat semmoinen 17 000 kiloa jotain kappale, niin ne niitä alas sieltä. Ja se ehkä sillä oli sitten Kemijärven sahaahan oli tuo keitele, minkä rakentin, niin sehän oli iso työmaa. Oli sekin, että se oli paljon kalustoa. Ja näissä kaikissa kohteissa törmännyt on tietenkin semmoisiin erilaisiin tilanteisiin sen rakentamisen suhteen. Että siellä on erilaisia juttuja ja omalta osalta on yritetty ratkoa niitä asioita ja toimittaa kalusto sen mukaan, mitä tilaaja on tilannut ja sitten mihin on päädytty joskus että yhdessä keskustelemalla. Niin ehkä nuo on sillä, että eihän täällä sillä niin hirveän massiivisia kohteita ole ollut Lapissa, että ne on semmoista pienempää tietenkin matkailurakentamista, hotelleja ja majoitustiloja ja sitten perinteisen kerrostalotyömaa tähän on. Mitä harvaa meillä on ollut sillä viime vuosina, niin kuin olet varmaan huomioinut itsekin, että niitä on tosi paljon tehty ja tehdään edelleen, että se on menossa, että semmoista erikoista oikein ei ole, mutta kyllä se tietenkin, kun muistisopukot alkaa kaivelemaan, niin löytyy semmoisia metkojakin tilanteita niistä työmaasta ja sitten semmoisia visaisia juttuja, mutta kyllä ne ihan semmoisia on ehkä mielenkiintoisia. Tietenkin semmoinen tuli juttu mieleen tuossa, että muutamassa paikassa oli kerran pakaste, hallin lattia oli kato jäätynyt ja siellä kun rakennusta liikuttelemaan ja semmoinen 1000 neliön halli oli. Mm-hmm. Ja siinä oli tietenkin siellä rakennuksessa, oli muitakin vastaavia halleja ja se oli 6,5 metriä parallaan jäätä se lattialla, kun oli tutkimukset tehnyt sinne. Ja 6,5 metriä jääti. Niin, 6,5 metriä oli jäätä ja semmoinen jääpiikki oli, niin kartoittaneet sen jää poranneet ja tutkineet, kato, kun se oli lattia purettu pois. Ja se alkoi koko rakennusta liikuttamaan se homma. Pohjavesi siinä ympäröivällä alueella, niin se ei ollut kovin kaukana, että olisiko se semmoinen ollut sokkeli alapinnasta joku metrin puolitoista. Se oli kato hyvin tietenkin, se kuivatus oli, ojat oli ja pumput oli ja jutut. Mm. Se lattian purkaneet, niin siinä käytiin semmoista, kun siellä ei höyryllä voinut tehdä höyryttämään ei pystynyt, kun ne pelkästään lämpö menneen niistä seinistä läpi seuraavaan halliin ja sitten siihen hallitilla ei voinut panna lämmintä niin käytännössä ollenkaan. Ja mutta sinne pantiin semmoisia kuin Heatworkin roudasulattajien 4 sinne pantiin ja meistä ei kukaan tiennyt, kun se oli kerrottu niin maahantuojalla ja tuolla tehtaalta sillä, että se Heatwork sulattaa semmoisen
about noin metri, puolitoista, kaksi metriä, että riippuu vähän minkälainen maaperä on. Ja tietenkään savve ei sulata, mutta tässä oli normaalit kerrokset oli tehty sinne rakennuksen alle ja perustuksiin. Ja se, siinä lopulta päädyttiin siihen, että kokeillaan sitä, että kun me voidaan siinä tilassa käyttää lämpöä itsessä, niin painetaan maata vasten ja luotetaan siihen, että se, jospa se tekisi se lämmin vesi, mikä lähtee sitä pinnasta, lähtee, se jää sulamaan, se lähtee palomaan sinne alaskäsiin. Ja ei siinä joku 3,5 kuukautta lämmiteltiin, niin sitten soitti yhtenä päivänä, että nyt on sulannut jäät kaikki pois. Ja heillä oli semmoiset kaivot, mistä ne pumppasivat, katsoi sitä vettä sitten tietenkin sieltä alta vielä siirtivät eri paikkaa sinne hallin sisässä. Ja siinä tilanteessa piti niin sanoa asiakkaalle, että me ei voi luvata aamenella, että tämä onnistuu, mutta tämä on mielestäni ainut tapa kokeilla, että mitä me voidaan tehdä. Että te tuskin alatti kaivamaan sitä 6 metriä 1 000 neliötä ylös ja uusia kerroksia, niin sitten pintavesi, jos alkaa tulemaan. Niin, kyllä saatiin tehtyä sitten ja se oli ehkä semmoinen yksi erikoinen. Tietenkin joitain muutakin on tapahtunut, mutta ei jää kaikki ihan mieleen. Mutta mä sitten luppaan, että kun mulle tulee dementtiä, jos se tulee, niin mä muistan sitten ne vanhat asiat. Mä kerron sitten lisää. No niin, se pitää ehkä ottaa sitten seuraavassa jaksossa ja ottaa osa kakkonen. Nimittäin me ollaan tässä juteltu jo kohtapuoleen tuntia varttia ja meidän pitää alkaa pikkuhiljaa niin kuin pistämään hommaa pakettiin valitettavasti, vaikka justhan tässä ollaan vauhtiin päästy. Tuossa oli vielä kolmas kysymys ja siihen ehkä itse pystyn vastaamaan paremmin. Timpuri Talo on kysynyt, että koska pääsee podcastiin vieraaksi, niin ehdottomasti olisi mahtava saada joku rentan asiakkaista, koska kuten Jyrki sanoi, niin asiakkaitahan varten rentakin näitä hommia tekee, niin tutkitaan ilman muuta mahdollisuutta, että jos me saatais joku asiakas podcastin vieraaksi vielä jonakin päivänä. Ennen kuin pistetään homma pakettiin, niin kerro Jyrki vielä, että miten oot nähnyt rentan kasvun ja muutoksen näinä viime vuosina, esimerkiksi näiden uusien digitaalisten palveluiden näkökulmasta. Miten se on muuttanut sinun työtä? No joo, kaikki tämä rentakasvu on ollut tosi kovaa ja mistä mä oon ylpeä ja on kiitollinen tietenkin asiakkaalle siitä, että se on mahdollistanut tämä meidän kasvu ja markkina on päästy hyvin mukaan ja näkyvästikin sillä tavalla, kun katsotaan meidän kalusta näkyy hyvin tuolla kaupungillakin. Oot varmaan huomioinut, kun oot liikkunut siellä joitakin asiakkaat sanoo ja tuttavat sanoo, että teidän koneita näkyy aina tuolla ja on olemassa. Ja puhutaan sitä, onko tällä toimialalla jonkinlainen digiloikkakin on varmasti tehty ja on erilaisia asioita on kehitteillä ja talossa ja niin kyllä se helpottaa työntekoa ja minusta niin meillä on renta easy on semmoinen mainoksenkin sanoo, että sulla on vuokramo taskussa, eli se on puhelimessa on ja eli se helpottaa asiakkaalta sitä työmaan hallinnointia sillä, että se näkee mitä heillä on vuokralla olemassa ja kaluston ja näkee jopa euromäärät, mitä sieltä tulee ja vuorokausittain ja pystyy tekemään tilauksia, palautuksia, ilmoituksia sieltä ja kommunikoimaan sitä kautta. Ja tänä päivänä varsinkin, kun me tiedetään, missä tilanteessa me tällä hetkellä maailmassa eletään, niin tuohon on oiva työkalu siihenkin osittain. Toki perinteinen on se mukava aina se soitto ja sitten se sähköposti ja nämäkin olemassa ja sitten paikan päällä käynti, mutta kyllä se digitaalisuus on huomista hommaa ja tätä päivää ja helpottaa meidän kaikkien toimijoiden tekemistä, toimimista ja viepi asioita ja sitten kun me kumminkin eletään tietoyhteiskunnassa, niin sen tiedonhan pitää nopeaan kulkea, niin se mahdollistaa paljon. Ja meillä on tänä päivänä on olemassa semmoinenkin, että se tuu varmaan markkina aika piakko, niin tietää nämä meidän IT-kaverit. Se ajankohan varmaan paremmin, kun mä voin mennä tuon läppäringästä työmaalle ja asiakkaan luokse siinä ja me voidaan siinä piirillä esimerkiksi työmaa tilaa ryhmä ja jos asiakkaalle pannaan ne 3D-lasit päähän, niin se pystyy kävelemään sinne ryhmän sisään ja katsoa, miltä se näyttää se ryhmä, miten kalusteet asettuu sinne ja minkälainen sitä saadaan, että saadaan mahdollisimman toimivaan. Mä pidän tätäkin semmoisena hyvänä
juttuna. Ja siellä on varmasti tuota, niin, tulossa lisää meidän tuota, porukat tekee näitä, niin, että tuota, digitaalisuus on tulevaisuutta ja se on just sitä, mitä niin kuin mä tykkään, että se, me ollaan niin kuin edelläkävijöitä ja halutaan kehittää tätä toimialaa, sen toimintoja ja tekemistä ja helpottaa sitä kautta ennen kaikkea sen asiakkaan tuota, tekemistä ja sillä, että se säästää jopa aikaa siinä tuota, omissa operaatioissaan, kun se hallinnoi sitä kalustoa, mitä meiltäkin on olemassa, niin tuota, mahdollisimman tehokkaasti. Ja yksi se, että siellä työmaalla ei tule lojumaan semmoista, että jos on jotain massatuotteita, on telinen osia tai jotain tuentakalustoa tai tämmöistä, että jos on palautettu tavaraa ja on muutama osa jäänyt, millä ei tee käytännössä mitään, mutta ne on johonkin epähuomiossa jäänyt, turhaahan se asiakaskaan maksaa siitä, että se seisoo siellä. Taas rentaetu on siinä olemassa, että me saadaan tehokkaasti sen oman kaluston käyttöaste nostettua. Että aina tällä, näillä uusilla asioilla viiään tuota, eteenkäsiä. Nämä on sillä mahtavia juttuja, että tuota, kun meille tulee uusia ja kehittyy ala, niin kaikki niin kuin helpottuu ja luo uusia mahdollisuuksia tehdä kauppaa. Että tehostetaan, niin se on, kyllä se digitaalisuus on vaikka sillä, että itsellä alkaa olla kova homma pysyä perässä näissä. Ja tuota, mutta hyvin ne opettaa tämä porukka meitä aina näissä asioissa, että tuota, pyritään pysymään ja käyttämään näitä, koska nehän on tehty apuvälineeksi niin asiakkaalle kuin meillekin. Että tuota, se on jollain tavalla itsellä tulee se tunne, että kun me tehdään näitä asioita ja vie eteenkäsi ja saa asiakkaat käyttämään juttuja, niin siellä on, tuota, on olemassa semmoinen, että se jokainen voittaa. Se on kaikille hyvä tämä asia. Ja silloin me ollaan aidosti kiinnostunut toimialasta ja sen tulevaisuudesta ja kehityksestä, kun me tehdään näitä asioita. Ja tuota, on, voin sanoa, että on ylpeä, kun kuulun tämmöiseen joukkoon, joka viepi näitä asioita. Tämmöinen talo, missä on ihmisiä, jotka tekee ja mahdollistaa meidän käyttöön näitä työkaluja. Eli oot itse siellä vahvastikin niin kuin mukana viemässä sitä viestiä myös teidän asiakkaille ja suosittelet näitä. Joo, ilman muuta. Itse en ole tehnyt näitä innovatiivisia asioita, että meillä on eri porukka. Tuota, mutta tuota, vien tätä viestiä kyllä ja kerron ilomielin, koska se on yksi meidän väline, millä me tehostetaan kaupankäyntiä ja palvelua ja asiakkaalle annetaan niin kuin mahdollisuuksia siitä, että se pystyy omaa ajankäyttöä tehostamaan ja seurantaa. Ja, koska me kaikki tietää, että eurothan meille on tärkeitä kaikille olemassa asiakkaalle ja meille ja kustannustehokkaasti pitää pyrkiä toimimaan varmasti jokaisen tahon niin tuota, nämä on niitä oivien välineitä, millä sitä tuota, voi javia etteiksi ajatusta ja tehdä sitä. Ne on todellisia tuota, välineitä ja tulevaisuuden vehkeitä ja apuvälineitä. Voi sanoa sillä, että nykynuoriso ja nämä nuoret ihmiset, jotka on tullut työelämään, niin työmaalla asiakkaat on ja meidänkin talossa, niin sehän on, niille on puhelin ja kaikki tietokone, että kaikki tämmöinen, niin se on toisenkään jatke olemassa. Ja, tuota, niin, ne osaa käyttää niitä hyvin ja tuota, niin, kun ne käytetään tehokkaasti, niin se on kaikkien etu. Mahdollistetaan työntekoa ja helpotetaan sitä työntekoa. Kaikkea ei tarvitse itse muistaa ja ruutupaperille kirjoittaa, että, tuota, että nämä on oivia välineitä. Tosi hyviä. Tuota, niin usko ja luota siihen tulevaisuuteen, että nämä tuota, entistä enemmän valtaa alaa ja helpottaa meidän tekemistä. No hyvä. Tuota, siinä kuultiin niin kuin vähän erilainen näkökulma tai eri päästä tuota, Suomea ja tuota, vähän erilaista toiminnosta kuin mitä viime podcastin jaksossa. Eli jos tuo teema kiinnostaa, niin kannattaa kuunnella ehdottomasti myös se ensimmäinen renttaajan jakso. Tuota, Jyrki, me aletaan pikkuhiljaa lopettelemaan, niin onko sulla jotakin terveisiä vaikkapa asiakkaille tai työkavereille ennen kuin pistetään nauhoitus poikki? No, minä kiitän asiakkaita kaikkia ja työkavereita. Tämä ympäristö on ollut mahtava ja on missä tehdä töitä edelleenkin. Tuota, ja se, että tavataan niillä työmailla ja tuolla tuota, ja soitellakin voi, että puhelin on aina auki. Tyyny ei kannata kysyä, että onko se kolme aikaa hyvin, mutta voi senkin, jos se tuntuu siltä kysyästä. Ja tuota, mutta tehdään yhdessä asioita, tehdään ja rakennetaan Suomea tuota, yhdessä ja tuota, hymyissä suijia. Koitetaan ratkoa ne ongelmat, mitä on tai jotakin haasteita siellä tulee aina. Ja tuota, tulkohan rentalle asioimaan, niin kyllä se siitä lähtee. Niin. Nähdään. No niin, mahtava homma.
Minä kiitän tästä keskustelusta ja ei muuta kuin toivottelen kaikille kuuntelijoillekin hyvää päivän jatkoa.